Just joo. Eli pyörityskone, semmonenhan tehtiin rälläkästä joskus. Sillä lähti renkaat ihan hyvin. Tässä tähän väliin voitaisiin katsoa pikkuinen pätkä siitä, miten sillä lähti rengas. Nyt kun on ne kaahattu, miten sillä lähti rengas, tehdään tää homma uusiksi. Mut pannaan tämmönen iso 4 kW moottori. Ja pannaan skootterin tuo eturengas ja jarrulevyn tilalle rataas sille viisi, että saataisiin sille renkaan ulkokehälle 800 km tunnissa vauhtia, kun se pyörii. Eli se vaatisi niinku semmoisen välin kuin 7:1. Eli 70 piikkinen tuohon isoon ja 140 piikkinen tuohon ja 200 piikkinen sen skootterin renkaaseen. Mutta tulee niin iso, menee ketjuun, ne kun pitää laittaa moottoria tuo rengas niin kauas toisistaan, niin tehdään sen välille akseli, laitetaan nyt laakeripukkien välille akseli. Tässä on erilaiset rattaat, eli ruvetaan näitä laittelemaan läjille. Sen pitää vähän sorvalla tehdä. Adapterin pitää melko suoraan laittaa kaikki, ettei vipata ihan kauhean paljon. Että nyt tullaan sitten hazardi vehetelyyn vähän överiksi tämä homma, kun mahdollisuus on. Mutta lähdetään katsoa, miten se rakentuu. Ja miksi niitä ei hitsä? Kun ei kannata, kun on parempia hitsareita paikan päällä, silloin ei hitsata itse. Neuvotaan vaan kerrota, että mitä pitää tehdä. Rattaan kun mennään laittaa tuohon levyeron paikalle, se laittaa, niin ketju ottaa sitten renkaaseen kiinni. Tähän pitää tehdä pikkuinen korotuspalikka, että ei, mihin sitten se rattaan laittaa, niin ketju mahtuu tulemaan, että tähän kumiin eikä vanteeseen kiinni. Tekemessähän on aika monta vaativaa juttu, koska se tulee niin älyttömät voimat, kierrosnopeudet. Kaiken pitää olla just eikä melkein niin kuin suorassa, ettei vipaata ihan niin just niin paljon kuin se rälläkkälaitos, kun tämä pyörii enemmän. 805 km tunnissa on tuossa renkaan ulkoalkoilla nopeus. Aika pikkuinen ratas tulee jo tähän renkaalle. Vaan tehdään sen väliin tämmönen akseli, missä on kaksi rataasta. Nuo palikat läjissä, että se rupeaa niinku tältä näyttämään. Pohjalevy pitää tehdä, eli tästä ketju tähän ja täältä tänne. Sitten saadaan tuonne ulkohalka siellä haluttu pyörimisnopeus. Tuo pohjalevy, kantattiin se tuolla, mistä vähän tukevoituu, mutta siinä pitää mennä aika paljon kulmarautoja tänne alle, koska tuo moottori painaa 40 kiloa, niin tuohon laitetaan kiinni, se jäykistyy se levy, niin silloin tämä kompleksi saadaan siihen päälle. Sille, että tämä moottori, miten tämä painaa on 40 kiloa, niin kuin justiinsa sanoin, toistan itseäni, 40 kiloa. Niin se pitää jäykistää tuo levy ja tämä koko kompleksi siihen, niin tullaan melko painava. En tiedä, miltä sitä liikutellaan. No, mies voimin tennis kyynärpäällä. Polvi on jo reilusti paremman puolella. Joku ketjusuoja pitää tehdä, että jos mennään ketjupoikki, niin ainakaan käsi katkee. Vaikka ei ottaisi sitä vasemmasta, ei kun oikeastaan käy sitä vähän jotain ottamaan pois kuin vasemmasta, kun nyt tasapainottu sitä homma, mutta tällainen lauantai-illat menee ihan hyvin. On tämä, tuo verran heittää, melkein niin kuin milli heittää tuo perhanaan kakkula, mutta heiluu koko laitos heiluu, niin pikkusen, tuo ei kyllä saisi heittää, mutta siinä on melkein 9000 kierrosta minuuttiin tuo pyöri, niin jos se heittää melkein milli, niin haittaako se mitään, mitä epäilittää. Nyt muuten pyörii, katso tuon moottorin kierroksia, ei paljon mitään, katso tuota rengasta, pyörii kuin elukka. Välitykset saa heti kunnossa, että jos ei ole mikään niinku hazardilaitos olemassa, niin ei hyvää päivää, tässä muuten on.
nyt on ketjuliinet paikallaan, ketjut paikallaan, moottori paikallaan, renkat paikallaan. Aika paljon pitää vielä vahvistaa, tehdä ketjusuojelut. Pelti päättää jo tuossa vauhdissa, vaikka sitä on vahvistettu. On pakko tehdä, tää on ihan hullu vähe. Ei muuten puutu meininkiä, kun tämän kesän rupeaa sitten leikkimään. Läjillään sille viisi, että on pakko vähän vahvikkeita hitsata laitella tänne tuon kulmaan, tuohon tommonen tappi tai tuo akseli pääsee liikkumaan niin molemmin puoli, ettei liiku pois. Tuossakin on pikkuinen vahvike ja kulmaraut tuolla menee, että ei hytisisi niin paljon tää vehe, kun te pyörii. Tuossa on aikamoiset voimat kyssissä, mutta vielä ketjusuoja pitää rakentaa. Ja nyt on tuo pyörätyskone semmoisessa tilanteessa, että se on niin silleen valmis, sähköt siihen pitää vettää. Eli siihen on tulossa tämän näköinen laitostaajuusmuuntaja, että sitä pystytään ohjaamaan sitä moottoria sen kautta. Että muuten jos tätä suoraan lyö tuohon pistokkeen seinää, lyö täydet virrat, niin pallaa sulaakin. Eli se ei semmoisena ole hyvä, se vaatii tuommoisen vällintä. Tää häkkyrä pyörii, eli sillä on 1 hertsi ja 49 jäljellä. Laitahan kuule vähän lisää sinne, katsotaan miltä se ruppee näyttämään. Mä oon tässä turvakytkimen lähellä. Pane vaikka 10 siihen alkuunsa. Tuohan ei vielä ihan kauheesti edes tärise. Siellä on 5 hertsiä. 5 hertsiä on vasta niinku sisällä ja tää on ihan hertto. Kyllä tää pyörii. Mistä siihen pannaan lisää? Tästä näin lisää. Nyt on 10 hertsiä. Minä laitan vähän kierroksen jälkeen. Sinua pelottaa olla tässä lähellä, niin aukastaanko myö ovi? Voitetaan aukasta vähän niin. Jos sulla olisi joku rengas, mitä aukkuu. Eli nyt on säädetty 90 hertsiä. Sillä pitäisi tulla 803 kilometriä tunnissa tuolle ulkokehälle. Tuo moottori ei yli 60 hertsiä, niin kuin, tai se on suositus siinä. Mutta sitä parikymmentä hertsiä ylittää, niin hetkellisesti, niin ei kai se siitä pamaha mihinkään, mutta katsotaan miten käypi. Tahan sinä taas tämä häkkyrä, niin minä menen seinän taakse. Niin. Niin käy vähän rämpyttämään. Elikkä nyt te tästä auto-onnille. Eikö hand-onnille? Käsiasento. Eikö niin joo. Ja sitten tuosta noin vaan. Mut kiihytetään vähän pienemmällä hertsimäärällä. Vetää ensimmäisiin 10 hertsikerrallaan. Menikö laakeri? Mennään. Tuo laakeri ajomisääni. Rasva. Ketju yllättävä. Onko lämmin yhtä? Ei. Tää pitää näitä löytää. Sä ajattaa sen laakerin, kun on kuumittanut. Täälläkään ei oo yhtään lämpöä. Ei tää ole. Tää kestää hyvin. Se on vaan tuo laakeri ei kestä.
Tästä kun tästä rengasta pois ottamaan, no ketjut on niin tiukalla, niin sitä akseliä pois. Kuuntele. Paranee. Kyllä. Eihän se pikkuklappi sinä haettakko, sehän kyllä keskipakovoima hakkee sen. Niin on. Mutta ei sitä liikaa saa olla. Ei, eikä tässä nyt olekaan. Tää on ihan hyvä tälle. Nyt sitä on kyllä ihan niinku silleen testimuksen pyöritty varmaan ihan riittävästi. Ja nyt ei muuta, tälle pitäis vaan päästä pelipaikoille ampumaan. Eli mitä seuraavaksi? Testit oli tässä. Näemme ampumapaikalla.